Hehehe. Piesreitä. Mihin vittuun mä pistin se ohjelma? Tonne. Ui vittu. Noniin. We are toast for. Tuu paskanaama. You're a moron. You wouldn't be so bad if you suck. Get lost, bitch. Dumbass. Hey, you're ugly. Watch out. I got my eyes on you. I'm gonna kick butt! Come on, step up. Bam! Eikä tää kiinnosta minä. Lintu! En tiedä voiko Ritsala ampuu lintui. Hey, you. Lintu maassa. Might find a use for that. Mä en ennen oo tainnut mistä se ope tulee, mutta nyt mä vastaankin täynnä, että näköjään se ope tulee tosta, kun se tyyppi tulee tonne kiljoon silleen täällä on joku, niin sitten niinku sitten se ope tulee, niin kato nytte. Kun se, mä vaan venasin, sit se vaan lähtee pois ja näin helppoa. Ei oo mitään vaikeeta. I'll be right there. Just have to get something from my locker. Royal. He, palli. Pillu. Just because I can play sports. Pallin pillu. That bitch. Okei, homma on aika lailla hoidossa nyt on that bitchin osalta. Great. Olihan se hyvä käydä vähän hyppäämässä siinä niinku. Seuraavaksi näette kuinka vitu spooky. Ja hyvä mutta spooky-paikkaan päästään. No ei se ole spooky-paikka, mutta se silleen niinku tuntuu vähän spooky-paikalta kyllä. Kato. Stop ei kuulu mitään tää huomenna. Smaakki fiksu ja salainen jäpä. Tai missä se paikka on? Menenkö mä vähän liian pitkälle? Niin, tää on tää homma. Tää on tää mulkku tää. Here you go. Oh, Jimmy, thank you. You're wonderful. I got something to show you.
Ja nyt se tykkää musta. I'm good. What can I say? Tää vittu. The Diary. Muista kyllä The Diary, mutta mä oon sitä vielä tee. Diary on kyllä kiva tehdä, mutta mä vielä sitä halua. Mitä vittua? Focus shithead. Joo, mä menen nyt nukkumaan. I think it takes practice to become a good You're incredible. coder. Come here. Just like one has to study hard to get good grades. I hope it gets easier. Ihan sama. On pakko tehdä että menisi tässä pelissä hyvin. Tell me, you're wonderful. No vittu, sä oot ite paskana. Mitäs sitten kun sä oot paskana? Defend Bucky. Tää on kiva tehtävä. Tästä mä saan skeittilaudan. Sorry. Sorry about that. Ouch. Tarkoitti tehdä, koska The Diaryn takia. The Diarys todellakin tarvii ruveta pakeneen hopea. Paitsi jos se on hyvässä paikassa ja osaa nää jutut. Mä varmaan en joudu silleen niinku pakena silleen Wee! Nyt vaan hakemaan lauta mulle. Ui vittu. Paki, oothan se kunnossa vielä? Vittu kun tuolla Paki menettää koko ajan damakee. Lisää, huomaatte kai. Keltaisella, pysy keltaisella, älä mene punaiselle tosta enää. Oh, what are you, a wet Bucky? I'm gonna make you and your boyfriend pay for this! No nyt, ota vittu. Juttuja, joilla mun voi hakkaa sitä. Vittu baseball-mailu voin saada kuulla siitä. Vitun paska. Fuck you! Ai niin on. Tää on väärä paikka. Bucky, you're pathetic. Come on, that's what I'm talking about. Your mama is better. Vittu mä otan sen. Vitun paskana. Look at the pimp we go! Are you alright? Tukki vielä tähän. Mä vittu vedän sulle vähän upper. Miltä tuntuu? Osaatko vetää vähän leukaa? Haluatko vähän leukaa? Gate. Nyt se ottaa tuolta joku kakkajutun. Nyt mitään niinku ei oo tapahtunut. Mä menen tänne takaisin. I'm going to catch you! Vaikka täällä kylläkin on nää homomulkut. Move, bitch. Kyllä vittu move, bitch. Fine. Just take it. Vittu mikä paska. I could hurt someone with this. Damn it, kids! Keep it down! Nice to know there's a violent, crazy old man on campus. Thanks, Timmy. That's great. Here, take this. Joo, nyt saadaan täältä se skeitti.
Lautaa, vielä tehdään yksi tehtävä. Ei pitäisi mennä ainakaan 5 minuuttia. Toivon, ettei mene 5 minuuttia. Ei tässä kyllä 5 minuuttia mene. Mä luulen, että nyt saa vielä olla pihalla. Sori, no kun mä niinku vähän niinku olin täällä pihalla vaan tälleen niinku silleen niinku, että vittu. Nyt tapahtuu pahoja. I can do this again. Really, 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 I can do this again. Really. Paska, paskana on. I mean you dead. Mitä sä voit niinku tappaa mut? Sä voit vaan tehdä knockout. Et tappaa vitun paskanaama. No mut mä nyt vedän yhden tässä.